Vastuullisuuden ja välittämisen teema lähtee meillä meidän arvoista. Olemme perheyritys, katsomme asioita pitkällä aikajänteellä ja toisten huomioon ottaminen, kunnioittaminen ja arvostaminen on meille tärkeää. Me halutaan tiiminä onnistua ja me halutaan, että se näkyy myös meidän asiakkaiden suuntaan. Välittäminen ja vastuullisuus näkyy meille monella tavalla arjessa. Me tehdään paljon yhdessä tiimin kanssa aktiviteetteja, myös kumppanien ja asiakkaiden kanssa. Mutta ehkä tärkeimpänä tämän vuoden tekona me etsittiin itsellemme tiimiin yli 3 vuotta työttömänä ollut henkilö ja haluttiin antaa hänelle uusi alku. Henkilöstön kannalta mä uskon, että hyötyjä on se, että jokaisella on tosi kiva tulla töihin. Meillä on ihan superhyvä fiilis ja mä näen, että me hehkutaan ja se näkyy myös asiakkaihin suuntaan. Muille yrityksille haluan lähteä terveisiä, että lähtekää rohkeasti kokeilemaan välittämisen teemoja, osallistamaan työntekijöitänne. Meillä on tosi hyviä kokemuksia siitä.